Moi! Luvassa on pari vähän juustosta, mutta silti osuvaa totuutta. Ensinnäkin, mikä on paras aika istuttaa puu? No, se on tietty 20 vuotta sitten, koska sen puun pitää ehtiä kasvamaan. Toinen kysymys, milloin on paras aika opetella kamppailun lajeja? No, se on mieluusti etukäteen. Koska, jos sä alat opettelemaan niitä vasta siinä vaiheessa, kun sä oot ottamassa turpaa nakkikioskin jonossa, niin on vähän myöhäistä. Ja näähän on vähän tämmösiä, tiettäkö, kekseliäitä, Paolo Coelho-maisia sananlaskukaskuja, mutta näissä on tietty totuus. Ja tää sama totuus tuntuu pätevän myös aiheeseen nimeltään itsevarmuuden opettelu. Milloin paras aika opetella itsevarmuutta? Onko se silloin, kun sä oot jo pitämässä jotain tosi haastavaa puhetta suurelle yleisölle? Vai onko se silloin, kun sä oot menossa pyytämään sun ihastusta ensi treffeille? Vai onko se silloin, kun sä pitää tehdä joku muu sosiaalisesti tosi haastava ja vaikea ja kuumottava ja pelottava juttu? No eihän se oo, vaan itsevarmuuttakin kannattaa opetella etukäteen. Juttuhan ei ole niin, että sä opettelet itsevarmuutta vaan sen takia, että sä pärjäisit paremmin jossain tommosissa tietyissä tilanteissa, vaan se menee silleen, että mitä enemmän itsevarmuutta sulla valmiiksi on, niin sitä vähemmän tommosia hankalia tilanteita edes tulee vastaan. Mun lempijuttu tämmöisenä aika laiskana ihmisenä on se, että itsevarmuus tekee elämästä niin kuin joka tasolla helpompaa. On helpompaa olla ihmisten kanssa, on helpompaa niin kuin mennä kaikkiin tapahtumiin, tehdä kaikkia juttuja, niin kuin kaikenlaisia pelkoja niin kuin tulee tosi paljon vähemmän. Siis itsevarmuus on oikeasti laiskan ihmisen paras ystävä. Se tekee kaikesta niin paljon iisimpää. Ja sen lisäksi, että se tekee kaikesta iisimpää, se tekee kaikesta myös mielenkiintoisempaa ja antoisampaa. Nykyään, kun tietää olevansa vaikkapa niin kuin sosiaalisesti osaava, niin kun menee jo sosiaalisiin tilanteisiin, niin mä tiedän, että mä pystyn niin kuin pitämään hauskaa siinä tilanteessa. Mä tiedän, että niin kuin mä tuun viihtymään siellä. Kun taas, jos mä muistelen niitä aikoja, kun oli sosiaalisesti vähän niin kuin epävarma, niin jo ajatus siitä, että piti mennä johonkin sosiaaliseen tilanteeseen, niin se tuntui tosi niin kuin ikävältä ja pahalta ja niinku ei tehnyt mieli mennä. Eli itsevarmuuden olemassaolo tekee elämästä tosi paljon niinku hauskempaa ja viihdyttävämpää. Ja mihin tää kaikki hehkutus liittyy? No tää liittyy siihen, että mä olen vuoden vaihteessa julkaisemassa mun seuraavan ison itsevarmuuden kehittämiseen tähtäävän tuotteen. Itsevarmuusverkkokurssi. Eroon sosiaalisesta jännittämisestä. Ja tää tulee tosiaan myyntiin vasta tossa vuodenvaihteessa, mutta nytten voi liittyä kurssin tämmöselle ennakkotiedotuslistalle. Listalle liittyminen ei sido mihinkään, mutta sä tulet saamaan sun sähköpostiin niin kuin just julkaisupäivämäärän myöhemmin ja kaikki vinkkejä itsevarmuuteen liittyen, joita mä en julkaise missään muualla, niin sinne kannattaa liittyä. Jos ei muuten, niin sen takia, että kun sä liityt siihen, sä saat ilmatteeksi tämmösen 30-sivuseen 10 tehokasta tapaa päästä eroon sosiaalisesta jännittämisestä oppaan, jota voi sitten lueskella odottaessa. Eli tämmöstä pientä mainostosta tänään, mutta mä hehkutan tätä, koska mun mielestä on ihan niin kuin hemmetin siisti juttu. Että kiitti, kun katsoit näitä tämän päivän painavia totuuksia, ja me liittyy tohon listalle, me heitä linkin tohon videon alle, niin sieltä löytyy. Kiitos paljon, muista sä olet loistava tyyppi, sulla on paljon annettavaa kaikille muille, ja mitä itsevarmempia me ollaan, niin sitä enemmän me voidaan muille ihmisille antaa. Eli kaikki voittaa, sekä me itse, että kaikki muutkin. Kiitos, että katsoit. Moi moi!